Nu har vi bara några meter kvar till gränsen till Ilche då. Ditåt. Häkyrähän on tässä kuntarajalla, tai kielirajalla ollut tuota, aina, että tietyllä tavallahan tässä on totuttu elämään ruotsinkielisen väestön kanssa. Ja tosiasiassahan Vöyri on Vähänkyrön lähin naapuri. Ja voisi sanoa sen, että vähänkyröläisille halvin ulkomaan matka on käydä polkupyörällä Vöyri. 12 kilometriä on tämä etäisyys vain. Mutta tietenkin tästä kielestä johtuen yhteistyötä ei ole kovin paljon kuitenkaan ollut. Mutta on kuitenkin totuttu elämään tässä naapureina. Ja sitten näillä tietyillä kylillähän on tuota yhteistyötä ainakin jossakin määrin keskenään. Niin tuota, kun teen tätä tuolla työnäytöksiä, niin tapaan kysyä, että koittakaa arvata, mikä muotti tästä tuloa. Yeah. No tässä vaiheessa ei kukaan vielä arvaa. Aika pitkälle pitää mennä ennen kuin tuota arvaa, että mikä tästä tuloa. Tuossa sulla ei ole mitään mallia eikä mitään. No, nyt kato, kun teen työnäytöstä tuolla, jos ei ihmiset kysy, teet tuota kysymystä, niin sieltä saattaa kuulua kuhina, että voi kyllä se on taitava, kuinka se osaa noin tehdä. Niin tuota, sitten jos joku kysyy että, tai viittaa kysymyksellä siihen, että onko täällä joku merkit, niin täällähän on viivat täällä, kato. Mutta jos ei kysytä, niin mä oon niin valtavan taitava sitten. Joo, monta kertaa hyvin loppuvaiheen vasta ihmiset tajuaa, että mikä siitä tuliko. Elikkä piparitalon muotti ei tarvitse enää kuin yksi muotti, vain kun tulee piparitalo. Se on näin yksinkertaista näkyy. Tuossa on tuo pupumuotti, sen mä teen taas ihan eri lailla ja hyvin monet muotit teen tällä lailla, kun teen tämän. Nyt en muista, riittääkö tämä pelli siihen. Otetaan tuo toinen pelli, niin tämä mä teen ihan tuota tällä lailla näin. Mä otan mallia tuosta piirroksesta ja teen ihan kokonaansa käsin. Elikkä niin kuin näet, niin piparimuottien teko on täydellistä käsityötä, ei enempää voi mikään olla käsityötä, kun tämä tuossa on nyt ylimääräistä jonkin verran, niin katsotaan kuinka paljon mun pitää sitä leikata tällaisella yli 100 vuotta vanhoilla saksilla pois. Ja niin, kato vaan. Joo. Siitä tuli pupu. Ihan sormin koko muotti.